Hei hei, hyvää kurssin keskiviikkoa kaikille. Tervetuloa kurssihtärin sakkitarinoita kirjan pariin. Sehän on tässä. Ja tänään on teemana ensimmäisissä siirroissa, eli mitä pelin alussa voi tapahtua. Jännittäviä asioita. Luen tästä kirjasta, tässä on tämmöinen motto kaksoispiste. Tuskin oli peli päässyt edes alkuunsa, kun voi toinen oli jo löytänyt loppunsa. Sitten valitus, kaksoispiste. Hällä ilo, elinpäivistä lyhyt lie, kun pelin ensisiirtojen jälkeen tie näin nopea kohti loppua on, että tuskin ehti ottaa kunnon asennon. Tietoisuus, kaksoispiste. Me, joille ei ole käynyt noin, nyt naurammeko hytkyvin vartaloin, vaan ennen kuin ensi kiveen tartumme, toki tarkkaamme oman puhtoisuutemme. Ja tänään me katsotaan otsikolla lyhimmät Matin teot. Eli nyt tulee todella nopeita pelejä. Ja tässä sanotaan, että kirjassa se, joka on narri, joutuu kuten tunnettua jo kahdessa siirrossa Mattiin. Ja nyt täytyy sanoa, että tämä eka esimerkki ei ole mun pelistä. Tää ei ole siis mun pelistä. Vaikka valkia aloittaa G4, niin mä en niinku ottais niinku mukana missään tavalla tässä pelissä. Tuli G4. Siihen musta pelasi E6, ja nyt jos valkoinen pelaa tässä asemassa kaikista huonon siirron, tässä on kaksi vaihtoehtoa huonommiksi siirroiksi, nehän ovat F3 ja F4, niin sitten peli päättyy. Ja tässä tapauksessa narrin matissa, niin tulee tästä asemasta, musta tekee siirron matin. Mä en nyt rupea kysymään, missä se tulee, kyllä te varmaan osaatte, mutta jos te olette joskus päässyt tällaisen narrimatin tekemään, niin kirjoittakaa tuohon alas. Mä haluan tietää, onko täällä osa päässyt tekemään narrimatteja omissa peleissään. Eli täällä on shakkimatti. Ja tää on lyhyin mahdollinen matti, kahdella siirrolla, musta voittaa valkoisen. Se on shakki ja sitä ei voi ottaa daamin lyödä, ei voi laittaa nappulaa tuohon väliin, eikä voi kuninkaan lähtee karkuun myöskään. Se on sakkimatti. Mua kiinnostaisi, jos joku teistä on päässyt pelaamaan tämän omissa peleissä. Kertokaa laittamaan tuohon viesti. No, tää oli narrin matti. Tätä sanotaan, sitten on tämmönen kuin tyhmyrin matti. Mä en ole tätä ehkä edes kuullut ennen. Mä vaan teen näitä, tai menen näihin, mutta mä en tiedä, miksi näitä kutsutaan. Ja tässä sanotaan, että se, joka on tyhmyri, pääsee joka tapauksessa kolmeen siirtoon. Koska toi narrimatti tehdään mustilla valkoisesta. Ja se on kahden siirron matti. Mutta valkeilla ei voi voittaa kahdella siirrolla. Valkeilla siihen tarvitaan kolme siirtoa. Ja tässä on valkean tämä tyyppinen matti on nopea matti, mitä valkoinen voi tehdä. Itse asiassa kolme siirron mattia on jo jonkun verran eri vaihtoehtoja. Mutta tämä on kolme siirron matti. Ja tämä on kulma sitten tämä tyhmyrin matti. Ja sitten tässä kirjassa sanotaan, ja tarkkaamaton oppilas voi joutua koulumattiin neljässä siirrossa. No koulumatti on aika monelle tuttu. Ja hyvä niin, ja koulumattihan tapahtuu sillä lailla, että jos katsotaan tätä alkuasemaa, niin tässä on mustan kuninkaan edessä on kolme sotilasta. Ja niistä tämä F7 sotilas on sellainen, jota ainoastaan kuningas suojaa. Ja tuosta ruudussa se matti tehdäänkin koulumatti valkeilla. Se tapahtuu siitä E4, E5, vaikka tällä lailla lähti C4. Voi toki daamillakin kuningattaren aloittaa. Tässä nyt esimerkki, että se on shakkimatti, lähti suojaa kuningatarta matti. Ja jos olette päässeet tekemään koulumattiin, niin sitäkin voitte kirjoittaa tuohon noin alle. Mä en ottanut koulumattiin missään kisoissa. Ensimmäisessä koululaisten suomestaruuskisossa vuonna 1986 mä yritin tehdä koulumattia niin kuin tavallaan tässä niin kuin ruudusta F3 tälle vähän sniikate, mutta vastustaja ei sitä antanut. Mutta yritin kyllä, ei onnistunut. En ole vissiin kisassa päässyt tekemään koulumattia koskaan. Noin. Mutta tämän jälkeen on jo monta mahdollisuutta avoinna. Ja nyt katsotaan esimerkki, jonka alaotsikkona on suurempi paha. Ja tässä on valkeilla X ja mustilla pelaa Y. Tämä on nuorten turnaus, pelattu Barmenissa 1905, en ole semmoisessa paikassa käynytkään. Ja tämä peli meni seuraavasti.
tuli tämmöistä vähän peilikuvapeliä. E4, E5, F4, kuningaskampittia, tulikin F5. Ja valkea löi tonne F5, musta löi tänne. Kuningatar shakki. Ja siihen tuli sotilasväliin. Ja se olisi pitänyt palata kuningas E7 varmaan tässä. Tuliko sotilasväli siitä huolimatta. Lyönti ja nyt tuo musta kuningas pelästi tätä vaarallista paljastusshakkia, mikä täältä mahdollisesti voisi tulla. Niin musta kuningas lähti karkuun. Sä ajattelet, että se olisi niin kuin se the way to go. Tuo on se jonkinlainen tapa. Ja valitsi tosiaan suuremman pahan. Löydätkö tästä nyt shakkimattia valkealle? No, varmaankin löysit. Eli daami E5 on shakkimatti. Sotilas uhkaa F7, kuningatar uhkaa noin E-linjan ruudut ja myös tuon D6 ja ei saada mitään nappulaa väliin mustalle. Ja kuningas on hälyttävästi shakkimatissa. Näin. Eli näin loppui peli. X voitti Y:n nuorten turnauksessa vuonna 1905. Joku aika sitten. No sitten yksi maailman parhaimmista pelaajista oli aikanaan semmoinen kuin Kreekko 1600-luvulla ja alussa. Ja katsotaan Kreekkon ansapeli. Tässä hän pelaa valkeilla. Ja itse asiassa mä oon tätä vähän viime aikoina jopa tutkinut, koska mua kiinnostaisi tämä P6 lähti B7, tämä tällainen sivustointipeli jossakin määrin. Niin F5, onko se hyvä vai huono? Ideana tässä F5 on se, että me yritetään saada tämä diagonaali auki ja päästä tuonne lyömään lähetillä tuonne G2, jos valkoinen lyö tuon sotilaan. No voiko se sen lyödä? Kyllä voi. Tulee lähetillä G2 ja musta näyttäisi olla hyvin iloinen, mutta tämä kuningatar shakki on erittäin vaarallinen. Ja tässä itse asiassa tämä pitää pelata molemmilla väreillä aika hyvin. Tässä jos menee vähän pieleen ja menee tekemään jotain, joka ei ole niin kovin järkevää, niin tässä voi saada hyvän pelin toi jopa musta. Se pitäisi nyt syödä pois, se nyt on aika helppo nähdä. Mutta tässä jos tulee paras siito, joka on tuo lähetti G7, sitä ei tule tässä pelissä, mutta jos tulisi tämä paras siito, niin sen jälkeen kun tulee tämä paljastussakki täältä ja kunkku väistää, niin tätä ei kannata syödä tuota ratsua. Se on ehkä hieman yllättävää. Sen saisi shakilla ja korotettu, mutta sitä ei kannata pelata. Vaan tässä kannattaa pelata tuota vaikka ratsu F3 tai ratsu H3 ja näin edetä pelissä. Eli nyt pitäisi olla sitten hyvä peli valkeella. Mutta mennään tähän, mitä pelissä tapahtui. Tän F-lyö G6 jälkeen musta pelasi tässä siis ratsu F6. Ja se ei ole hyvä siitä. Voit laittaa tauolle video ja miettiä, miten tässä voisi musta, miten tässä valkea voisi nyt pelata. No, onneksi olkoon, jos löysitte 2-0 matin. Sehän tulee tänne lyönnistä, joka on paljastussakki. Ja se on muuten matti, ei voi siitä kuningasta, ei voi laittaa nappulaa väliin. Mutta tämähän kuningattaren voi syödä. Mutta pelin tarkoituksena ei ole pelastaa kuningattaria tai pitää ne elossa, vaan pelin tavoitteena tehdä shakkimatti. Ja tämä lähetti, Kreekon mahtava lähetti, tekee tästä matin ja peli päättyy tähän. Tämä on nimeltään Kreekon ansapeli. Ja tässä sanotaan sitten kirjastaa seuraavaa. Lopettakaamme tämä pieni shakkihumoristinen sarjamme yksinkertaisimpaan niin sanottuun merikadettimattiin, joka yhä uudelleen esiintyy monimuotoisina muunoksina. Merikadetti-operetin aikana tämä peli esitettiin elävin nappuloina. No niin, tästä tulee ihan hyvä tieto. Ja kyllä tämä merikadettimatti kyllä muistuttaa erehtymättömästi sellaista niin sanottua legaalimattia. Mutta tässä kirjassa sitä sanotaan, että se on merikadettimatti. Ja tämä on tosiaan operetissa ollut esitetty tämä peli. Eli aika moista. Tämähän on ihan hyvä avaus. Philidorin puolustus mustallekin ihan hyvä. Lähetti C4 ihan hyvä. Ja tässä voisi pelata nyt etenkin toi lähetti E7 ja sen jälkeen ratsu F6 ja sitten peli jatkuisi aika tasaisena, tai ehkä valkeille vähän parempi. Sotilas H6 on vähän niin kuin ajanhukkaa hieman, tulee ratsa C3, ja nyt musta voisi ehkä pelata C5 ja jotenkin ottaa tuon D4 ruudun haltuun, kun valke ei ole sitä selvästi halunnut pelata sitä D4, mutta sen sijaan lähetti G4 täältä tietenkin tulee, joka on iso paha virhe. Ja tässä on tämmöinen kiinnitys. Tätä ratsua ei kannata siitä, koska lähetti seis kuningattaren. Mutta
onko se niin, että sitä ei kannata siirtää? No, legaalimatissa itse asiassa mä, mun muistaakseni oli jopa niin, että sotilassa oli ehkä G6 ja näin, että se oli vähän eri asema. Mutta tässä yleensä kiinnitys tarkoittaa sitä, että kun tuo on arvokkaampi nappula täällä takana, niin tätä ei kannata tätä ratsua siitä. Mutta pelitavoitteenhan ei ollut kuningattaren pelastus, vaan shakkimatin tekeminen. Tästä kannattaa lyödä tämä sotilas pois. Ja sen jälkeen, kun musta sen syö, mitä sinne ei, tai siis sen anteeksi, pitäisi syödä tämä ratsu, jonka jälkeen kuningatarossa olisi tämän lähetin, joka olisi siis suojaamaton. Aika usein ratsuhan on, joka suojaa semmoisen lähetin, mutta tässä ei ole mitään suojaajaa. Jotenka se oli, tässä voittaisi valkea sotilaan ja saisi hyvän pelin. Mutta nyt tässä pelissä tietenkin merikadetti matissa, niin lähetti syötön kuningattaren. Ouch, ouch. Mutta nyt tässä valkea tekee shakkimatin kahdella ratsulla ja lähetillä. Ja se tapahtuu lähettely F7-sakilla. Ja sitten kun se lähetään kuninkaalla karkuun, huomatkaa, että tämä on siis suojattu tällä ratsulla ja ratsu uhkaa D7, mutta tohonhan se pääsee. Ja vähän niin kuin jääkiekossa tulee reboundi maaliin. Maalivahti antaa reboundi ja sieltä tulee joku mahtava pakki, kuten Timo Jutila tai joku muu klassikko lämäärin tekijä, niin tämä on nyt shakkimatti. Kaikki ruutuja uhataan kuninkaan ympärillä. Tämä on sille aika poikkeuksellista, että tässä on kuitenkin ruutuja, mihin saisi liikkua aika paljon, mutta kaikki on valkeen kahden ratsun ja lähetin uhkaamina. Niin tämä on aika klassikko. Mun mielestä useimmiten puhutaan legaalimattitavasta, mutta nyt pitäisi oppia sanomaan, että merikadettimatti. Eli muistakaa siellä käyttää sanotaan merikadettimatti. Nämä oli oikeastaan, mitä mä tänään halusin näyttää. Ensi viikolla mennään sitten eteenpäin. Tässä kirjassa ja siellä taitaa ollakin sitten surkuhupaisia upseerin häviöitä. Mennään niihin ensi viikolla. Mitä monia eri tapoja, mitä voidaan menettää upseeri. Ja kiitos, kun olitte siellä. Muistakaa peukuttaa. Jos tykkäsitte videosta, toivottavasti tykkäsitte. Ja ensi viikolla taas jatkuu Kurtin keskiviikossa nämä surkuhupaiset upseerin häviöt. Siihen asti moikka moi!